Ja niin kauan aikaa kun minä olin yksin asunut, niin tämä on taivaan lahja suorastaan ollut mulle nyt tämä tämmöinen yhteisasuminen ja aina on kavereita ja aina on hyvä olla. Täällä tulee nopeasti tutuksi toisten kanssa ja eikä ole koskaan yksin. Minä sanoisin, että näin vanhalle ihmiselle kuin minä olin, tämä on paras paikka, kun täällä saa niin paljon apua. Minä saan apua niin paljon, kun minulla on tässä tämmöinen kello, kun minä painan tätä niin jonkun ajan päästä se minun oma hoitaja tulee. Että se on hyvä puoli vanhalle ihmiselle, että ei pullaa joudu koskaan. No oma kotihan on aina oma koti, mutta minä uskoisin, että tämä on seuraavaksi paras kyllä sitten. Minä en osaa sanoa kuin hyvää, kun mulla ei paha puolta sanottavana ollenkaan. Pyykit tulee puhtaana tuonne kaappiin ja sinä ainakin olet minun rakas. Niin. Minä tiedän sen. Niin hän on minun oma hoitaja.